Näin, ja tämänkertainen Ruusushown vieras on tullut meille kaukaa Suomeen. Somali Habda Fokugabo. Tervetuloa. Kiitos. No sua on kyllä nimellä paiskattu, täytyy sanoa, mutta sä siis todellakin olet sananmukaisesti somali. Pesun kestä. Joo, kyllä olen somali. Sä tulit tänne lentokoneella. No miten se oli? Pelottiko koneessa? Sehän on ilmassa koko ajan. Ei osaa sanoa, ei pelottanut kyllä yhtään. No, mä oon usein miettinyt Floridan lennolla, mä kun tykkään miettiä ja siellä koneessa kun sä menet paskalle, niin siinä on aina sellainen pieni pelko, että kenen päähän se sieltä losahtaa. Mitäs sä itse ajattelet? Siis ei osaa sanoa kyllä, ei tunne systeemi. Okei, no mutta mennään asiaan. Sä siis olet neekeri, onko muuten oikein sanoa neekeri? Minusta tuntuu neekeri paha sana, että voi sanoa musta. Aivan. Kyllä mustakin tuntuisi ikävältä, jos sanottaisiin viihdyttäjä vaan tai näin, mutta nämä ilmaisut Lakupekka ja Mutiainen, eikö ne ole vähän samaa sarjaa niin kuin sanotaan? Ei tykkää siitä sanasta. Näin Joo. on, mutta joka tapauksessa kerroppas nyt tämä peruskysymys, että eikö tollainen musta kaveri niin Suomessa saa naista aika helpolla? Voi olla, mutta ei... Juuri, että se mokkakikkeli kiinnostaa. Se on muuten aika sympaattinen sana toi mokkakikkeli. Mokkakikkeli. Niin. Niin. En ymmärrä sanaa. Niin, tämä naiskysymys oli tässä. Minulla on vaimo ja perhe kotona. Ai on vai? On perkele. Mä oon ihmetellyt, että missä te niitä pidätte. Onko ne jätetty sinne Afrikkaan sotimaan vai kuinka se... Aha, aivan. Asia on selvä, Make. Täällä ohjaaja huomauttaa, että mennään asiaan ja pidemmittä puheitta kissa pöydälle. Mikäs on nyt sitten, Habda, se urheilulaji, millä te nostatte Suomen taas maailmankartalle? Olisiko se juoksu? Nyt minä en oikein ymmärrä, mitä haet. No tottahan teidän nyt täytyy jollakin meille maksaa se takaisin, kun me teitä täällä jatkuvasti elätetään. Mutta se mikä tärkein on, että me halutaan kaikki tehdä rehellistä työtä Suomessa. No, viihdealallahan on aika paljon siis mustia. Olisiko siinä jotain sarkaa? Siis meillä on kaikilla halu tehdä kovasti työtä täällä myös. Bändihän teidän pitäisi perustaa, kun teillä toi rytmi on veressä. Sammy Davis Jr. aikanaan teki melkoisen omaisuuden, vaikka oli neekeri, ja viihdytti jopa ihan meitä valkoisiakin. No, mutta missäs viipyy somalialaiset ravintolat? Taitaa itse asiassa olla niin, että te siellä kotopuolessa syötte jonkun verran vähemmän kuin me täällä Suomessa. Meillä Somaliassa on suuri hätä. Joo. Mutta kuule, saattaisi olla yksi tapa Suomen armeijalle teistä voisi saada sellaisen melkoisen toimivan yötaisteluryhmän. Eihän tollasta mustaa kaveria, niin sieltä pimeästä erota ei sitten millään. No, talvella. Meillähän on, kun vuodenajat vaihtuu, niin hangessahan se neekeri paistaa, kun... Joo, nämä on kyllä todella kinkkisiä kysymyksiä, nämä rotukysymykset. Ja me mennään nyt tästä eteenpäin ruusulauluun, ja mä omistankin tämän seuraavan kuultavan ruusulaulun, Habda, sulle ja kaikille muille neekereille. Täällä studio-ohjaaja ojentaa viihdetaiteilija pelin, ja se on sulle varmaan